Tänään mä näytän pienen tutoriaalin, kuinka tehdä serveri Minecraft Pocket Editionion. Mene tänne Play ja Friends. Ja Add Friendin vieressä on tämä juttu. Ja mene siihen. Pistä id:ksi pe.mineplex.com ja nimeksi mineplex. Jossain vai. Ja odotetaan vähän aikaa. Noin. Onko meidän nimi varattu? Pitääkö mun vaihtaa se mun nimikin? Noin. Ja nyt tää on, ei ole sama kuin tietokoneella, mutta jonkunlainen kuitenkin. Täällä on kaikenlaisia Skywarsia, Blockhunttia, Skyfallia, Microbattleja, arkkuja ja noita pyöräytysjuttuja. Nyt te tiedätte tämänkin. Moikka.